yleisen toivomuksesta huolimatta, niin tehdään tällekin vuodelle tämmönen Mikko ja Jari puhuu, ajaa lietettä videoja. Tässä aika lailla nurmille on kohta levitetty kaikki lietteet ja nyt ajetaan tuohon yksi ohorapelto vielä. Tuossa kahto, että tässä kärryssä on tommonen keskusrasvari. Miten se Mikko toimii? No aikaa se siinä pyörii itekseen merehen. Miten usein tuohon pitää lisätä rasvaa? Riittääkö se koko kesän tuommoinen säiliöllinen? Ei, kyllä siihen useamman kerran kesässä pitää laittaa. Mä en nyt aivan muista, että kauanko tuo tässä kestää, mutta kyllä se varmaan 3 vuorokautta menee tuo säiliö. Niin helpottaa hommaa varmaan aika paljon. No helpottaa joo, kun tässähän on varmaan 100 nippaa tässä kärryssä, niin joskus tulee ajettua vähän yli 8 tuntiakin päivässä tällä, niin ei sitä jaksa enää kyllä alkaa illalla rasvaahan. Tuo on kyllä paras keksitty tähän. Eikö niitä ollut jo aika monessa vaunussa näissä? No tämä on niinkö meillä 3. vaunu ja kaikissa on ollut tuo sama Lincolnin rasvari. On kyllä hyvä näköinen, tai helppokäyttöinen tuommoinen. No täällä on joku kaapeli auraa ja sopivasti risteyksessä eessä. Sammutetaanpa kamera vähäksi aikaa, että kuvataan tuohon vähän alaspäin, että ei tule tommosia ulkopuolisia henkilöitä kuvattua. Tässä tosiaan nyt ajetaan tommoselle ohoraa tulevalle pellolle ja vaan hyviän tuo kantaa, mutta ei nyt oikein nämä ohorapellot vielä oikein ole tommosia kylväkunnassa olevia, että ne kuvataanpa, niin tuolla ne leviää no siivet tuonne peltoon ja sieltä sitten alkaa lietettä tulemaan. Siinä entisessä kärryssä oli kiekkomulta ja tässä on nyt tommonen veihtimulta, niin mennäänkö vähempi vaseliinia? Joo, menee sitä huomattavastikin vähempi. Se tuo vanhassa kärryssä, niin ne kiekot rasvavuu kans tuolla rasvarin kautta. Ja se varmaan helpotti hommaa aivan kauheasti, että ne kiekotkin meni sillä rasvarilla. No helpotti joo, kun siellä olisi ollut nipat aina aivan maassa ja murassa, niin ei tarvinnut niitä ensin aukua, jos olisi käsirasvan. No, miltä se tää 2025 lieteajokausi on tuntunut? Onko ollut kiireet? No ei tässä vielä oikeastaan kiire ole ollut, että mukavaa hommaahan tää taas on. Joku vajaa 7000 kuutiota mä oon nyt ajanut. Vaikka tuntuu, että ei ole vielä edes aloitettu, vaan kuitenkin mennyt jo jonkun verran. Mä kysyin sitten syyskuussa uudestaan, että vieläkö tuntuu mukavalle. No. Niin joo, vaan mielihän tässä on kirkkaata. Joo. Eihän se näin niin parempaa voi ihminen tehdä, kun ajan lietettä kevääsellä kelillä, varsinkin kun on kantava pelto vaan. Niin joo, ja koneen pella. Onko vielä jäänyt kiinni tälle vuodelle? Oon mä yhden kerran yhdelle kyntöpellolle. Mutta tosi mies jää joka kevät yhden kerran kiinni, että eikö se niin vähän ole? Niin joo, pitää ne joka vuosi jää kerran kiinni. Joo. Ei siinä olisi mitään jännitystä siinä elämässä, jos ei jäisi kiinni. Tai ainakin, että tämä nyt sen verran olla, että vähän pelottaa jossakin vaiheessa, että jäänköhän kiinni, että tulee muutenhan sitä taantus tämä homma. Sielläkin oli routa alla vielä, että tipahti siihen jään päälle ja suttasi vain. Joo, ja sitä varmaan sillä lailla uppuamalla jää nyt kiinni, vaikka siellä on alla routa ja se jää siellä jään päälle pyörimään. Hyvin nämä on kyllä nyt kuivannut, että aivan hyvästi on nyt kestänyt kynnykset kyllä ajella. Joo, nythän tuntuu, että hernemiehet ja vehenämiehet on ja kauramiehet on pellolla, mutta ohorapeltoja varmaan vielä vähän saa ootella. Ja sullekin tulee, että sitten kun ohoran kylvät alkaa, niin tulee kiirettä enemmän. Mikä mies säätös, nuo muut oli hernemiehiä sun muita. No. Niin, hernemiehet erikseen, mä oon ohramies. Ei, vai siis mä oon nurmimies, että nurmimiehet on erikseen. Milloin mehän aloitettiin jo viikkoa ennen vappua se nurmille se liettää jo, eikö ollut?
Oli joo, eikö me se... Vappuviikko vejettiin koko Niin joo. Koko viikko ajettiin, joo, että kyllä nurmimiehet, ne on aivan eri luokassa kuin nämä hernemiehet. Oi joo, nyt on kiire. Nurmimiehillä siellä on kiire, siinä ei yhtään tussaroja, mutta hyvin ne kesti silloin, vaikka ajettiin jo huhtikuussa sinne. Siis sehän niin lain mukaan niin maan pitää olla kuiva ja eikä saa olla lunta eikä jäätä eikä muuta, mutta nehän oli täysin kuivia, eihän niissä mitään ollut siinä. Kävivät tuomassa tuonne Oijaan tuommoiseen jakokaapin, eikä ne nyt pistä sitä tuohon peltoon. Ei ainakaan tuohon liittymään. Niin, varmaan pistävät tuohon keskelle rumpua. No siihen toivat tuohon maantieraviin tuommoiseen, siis joka ei tiedä mikä se ravi on, niin ne ei ole mikään hevosurheilua, vaan se on tuommoinen maantieoja, niin sitä sanotaan meillä päin maantieraviksi. Niin ei liity millään lailla hevosurheiluun. Mutta niin, tuohon Oijaan kävivät tuommoisen jakokaapin. Ne kaapeloi noita sähköjohtoja täällä meidän reunalla. Pistävät viimeisiä avokaapeleita maa sisään. Ja ne soitti jo tuossa aikaisemmin tuo urakoitsija, tai ei varmaan niin urakoitsija, vaan sen työjohtaja soitti, että saako panna sun pelton tuommoiseen kaapin. Mä että no että varmaan laita. Sanoi, että ei se isua tilaa vie, vaan mä että no ei se vie, mutta sitten kun se on siinä pellossa, niin se varmasti tapahtuu jossakin vaiheessa jonkunlainen vahinko ja se ajetaan jollakin koneella, niittykoneella yön hämärässä rikki tai jollakin muulla, että ei käytä. Tuonne mehtän puolelle saa viedä vaan vapaasti, mutta ei tuohon peltoon, mutta kyllä ne nyt toi tuonne. Tai ehkä ne toivottavasti siirtää sen tuonne toiselle puolelle. Kuulemma tuonne toiselle puolelle ei voi aurata, kun siellä on jo valokuitu aurattu joskus 15 vuotta sitten. Niin pitää aurata tälle toiselle puolelle. Mutta kävin tuossa kahtomassa, kun oli tuolla kauempana aurannut. Tosi siistiä työtä tekevät, että on kyllä ammattitaitoinen porukka siinä. Mutta ei niitten kyllä tuohon pellolle tarvitsisi tuommoista pömpeliä laittaa. Niin tuli kuorma vietyä. Onko yhtään laskenut montako sattaa kuormaa? No se sitä 7000 ja jaettuna 20. Eikö se niin tule? Kyllä joo. No, mitään vajaita kuormia ei ajella. Se ei ole tehokasta. Ei se ole tehokasta. Aina niin kaikki pelintä ei ollenkaan. Niin, tullaan tähän kaivolle, niin käy vielä tuosta kuvaamassa rasvaria, minkä näköinen se on tuosta päältä päin. Kuvataanpa tuossa nyt tuo rasvari näkyy. Siinä on tuossa tommonen täyttöliitin tuossa, mistä sinne saa ja se vaseliini menemään. Ja tuolla sitä rasvaa on. Ja tuossa siellä pyörii semmonen musta juttu tuolla. Katsotaan, jos se lähtisi pyöriin sattumalta juuri nyt, niin saatais se tuohon näköiselle. Mutta mun lippalakki joutui hukkaan. Se taisi jäädä tuonne traktoriin. Joo, täällähän se olikin se mun lätsä. Meinas joutua tämä arvokas lakki hukkaan. Paampa päähän se.